Jee, tää seks. Tää Vodnikki on seksiä, tiedätkö? Jee! Mikä puuli? Ei sinne jäädä. En minä sille. Tää ei enää toi. Onko tää muuten ketään, jota on kasvattanut jotta satana vihanneksi kautta hetelmiä koskaan? Meillä on vihaan. On mulla ollut television päällä hampu joskus kasvamaan. Siinä on mulla kaikki. Pistä Riippuu välissä. Joo. Vittu kun sä kärit otat sitä taas. Niin mitä sä oot pääs mihin? Tässä mun yläpuolella mun ruumis. Tässä mun beesissä, tässä pikkukatolla. Ootas. Kuuluu jossain ihan mun vieressä ääni. Oot sä mun vieressä? Joo. Eno. Näet sä sinisestä täplästä? Tuli samaa puskaa mun kanssa. Mitä vittua? Ihan toinenkin. Mä en tiedä, ei tohon pysty telefon. Tässä on Okei. toinen mun vieressä vielä. Kato, sulla on siinä yläpuolella